Hirvi. Hampaat on läskinyt tällä kertaa syömässä sörkakka sause. Hot chili sause. Tappas lusikka rumaan käteen ja pistetään sörkakkaa siihen. Lusikallinen. Hyvin on itikkainen tuoksu. Maistellaanpas. On siinä vähän potkua tuota, että ei ehkä ihan tälle siltä on tarkoitettu syötäväksi. No, otetaan sitten vähän vielä kipsiä. Nämä on okei, he kuuli ihan. Hyvin tämmöisiä perinteisiä ja eikä liikaa mausteita. Vähän suolaa vaan pistetty. Tämmöistä sörkakkaa pistää tuota kipsin päälle. No, ihan hyvin toimii. Mutta kipsiä on vähän huono ikinä syödäkään. Ja tätä vielä reunaa tuonne. Jotta liian terveellistä ei olisi ruoka, niin otetaan taas pieni orangi. Oi. Tekipäs hypyä. Oikein hyvää maanantai-illan jatkoa sinne kaikille. Se on morjes.